Hei ja tervetuloa seuraamaan Shionhaishia. Tänään ei ole aihetta, mutta puhumme politiikan minerioista. Sinä mustassa paikassa voit aloittaa. シジュハ兼シジュレフロガー MITGHLGT 監視ノーゴット Mitä vittua? Vittu pidättäkää tuo japanilainen pelle. Seuraava. FIHURJESBMOKKERF 含めボセット HURKANB トレラデット Mitäs vittua, tappakaa kaikki. NOOLDR ボマル ROO ノーミープリース Vittu nyt loppu, viekkää ne Berry vankilaan, siellä on baari missä he voivat juopotella, vittu.